Televisioinnin. Haetaan lähtö, joka avataan vuoden jokaisena päivänä. Mediassa esitettyjen faktojen kyseenalaistaminen on jatkossa kiellettyä. Television, radion ja lehtien välityksellä saatavien uutisten ja muiden tietojen kaikenlainen epäily ja kyseenalaistaminen on saanut hälyttävän suuret mittasuhteet kaikkialla maailmassa. Uhkaan puuttuminen lainsäädännöllä on nähty viimeisenä ja ankarana keinona, mutta se otettiin silti käyttöön varhaisessa vaiheessa. Asiantuntijat ovat tyytyväisiä ratkaisuun. No oli jo korkea aika puuttua tällaiseen pelleilyyn ja kapinointiin. Uuden lain valvontaan aiotaan panostaa ennätyssuuri osa poliisin määrärahoista. Kansalaisia kehotetaan kuitenkin olemaan tarkkana uusien rikollisten pysäyttämisessä. Rikollisen voi tunnistaa helposti esimerkiksi silmien pyörittelystä tai tirskumisesta uutislähetysten aikana. Heti vaan puhelu ilminantolinjalle ja poliisi hoitaa kyllä loput. Kaikki partaan naurajat ja sen sellaiset silmänpyörittelijät, niin selliin ja kaltereiden taakse vaan. Uutisankkurit suhtautuvat muutokseen myönteisesti ja toivottavat kaikille hyviä ja puhtaita ajatuksia. Olemme todella unessa, ajatustottumuksen unessa. Siinä on alkupohjana, tekisi mieli sanoa, geeninen perintömme. Turvallisuuden tarve, pelko, valmistautuminen taisteluun, olemassaolon taistelu, josta Darwin aikoinaan paljon puhui. No niin, tämä on meillä pohjat latauksena ikään kuin tajunnassa. Ja sen päällä on suggestio suggestion päälle. Vuosituhansien aikana suggeroitu, polvesta polveen. Mitä meitä on kasvatettu ja opetettu, aina antiikin ajoista saakka. Varustautumaan taisteluun, pitämään puolensa, miehuullisesti, sankarillisesti kuolemaan. Kaunis on kuolla, kun joukko siessä urhona kaadut. Siitä on tehty korkein arvo. Siihen sitten nyt meidän aikanamme, sen jälkeen kun me olemme jättäneet taaksemme antiikin ajat ja feodalismia siirtyneet niin sanottuun kapitalismiin, tämä on antanut uuden käsitesisällyksen ja uuden praktiikan näille vanhoille instinkteille, vanhoille vaistoille, jotka ovat meissä perinnöllisesti itse kussakin. Nyt meillä on tämä omaisuuden turva ympärillämme. Meillä on kilpailu siitä, kuka omistaa enemmän. Se palvelee meidän turvallisuuden tarvettamme. Meillä on tämmöinen tunne. Tässä tilassa me elämme. Ja tämä on se uni, jota Frank tarkoitti. Ja se on hirvittävän vaarallinen uni. Raha hallitsee elämäämme. Silti suurimmalla osalla meistä ei ole käsitystä siitä, kuinka rahaa luodaan ja kenellä on valta luoda sitä. Näemme mediassa uutisia taloudesta. Niiden monimutkaisuus saa meidät helposti vaihtamaan kanavaa tai jättämään ne sivut lehdestä lukematta.
Luotamme siihen, että on olemassa tahoja, jotka ymmärtävät taloudesta enemmän kuin me ja hallinnoivat sitä meidän hyväksemme. Voidaksemme ymmärtää ajan henkeä, meidän tulee kiinnittää huomiomme rahaan. Talousjärjestelmämme perustuu vaihdantaan ja rahataloudessa vaihdannan väline on raha. Kysymys kuuluukin, mitä raha on? Most economic textbooks never say what money is. They just say what money does. They describe money by its functions. They talk about things like medium of exchange, standard of value, store of value, or the classical ones. These are all things that money does. Money lives in a different space, in fact. It's an agreement. Koska raha ei ole mitään muuta kuin se on meidän ihmisten välinen sopimus siitä symbolista, millä me hoidetaan taloudellinen vaihto. Ja tässä nykytilanteessa traagista on se, että me ei ole saatu sopia sitä ollenkaan. Nykyinen sopimus on sellainen, pankit saa luoda rahaa niin paljon kuin ne haluaa, mihin tarkoitukseen ne haluaa ja aina korolla. Yksityiset pankit. Ei ihmisiltä edes kysytty, että haluatteko se sopia tällaisen sopimuksen. Ihmisille ei edes kerrottu, että millainen sopimus siitä on solmittu. Raha perustuu siis yhteiseen luottamukseen. Voimme luottaa siihen, että tietyllä määrällä euroja saamme kaupasta tietyn määrän leipää. Vaihdannan väline eli raha on kautta historian muuttanut olomuotoaan aina oravannahoista setelinippuihin. Itse asiassa suomen kielen sana raha tarkoitti alun perin eläimen nahkaa. Jotta ymmärtäisimme nykyajan rahajärjestelmää, meidän tulee tietää, miten pankit toimivat. Satojen vuosien ajahan niin ajateltiin, että kulta ja hopea ja jalometallit, ne on sitä oikeaa rahaa. Et sen takia lähdettiin vallottamaan Amerikkaa ja muuta, kun etsittiin sitä kultaa. Mutta sitten kullassa on hankala puoli, että se on tosi painavaa ja se ei ole kauhean turvallista, että milloin tahansa joku voi varastaa sun kulla. Niin kaikki halusi säilyttää kultaa se kultaseppiä luona, kun niillä oli isot holvit, jossa säilyttää kultaa. Ja nämä kultasepät, jotka säilytti ihmisten kultaa, ne myös lainas ihmiselle kultaa niille, ketkä halusivat sitä lainata ja laskutti korkoa näistä lainoista. Ja jonkin ajan päästä joskus 1500-luvulla niin kultasepät alkoi huomaamaan, että nämä kuitit kullasta, mitä he myöntää, ihmiset alkaa luottaa niihin tosi paljon. Niin paljon, että kukaan ei oikeastaan halua enää tulla hakemaan edes kultaansa holvista. Ja silloin ne alkaa tajuta, että kun ne lainaa kultaa, niin ei niillä tarvitse edes olla sitä kultaa, mitä ne lainaa. Ne voi myöntää paljon enemmän kuitteja kullasta kuin mitä sitä kultaa itse asiassa on olemassa, koska ei kukaan tule hakemaan sitä kultaa. Ja niin kauan kuin kukaan ei tule hakemaan sitä kultaa, ne voi myöntää niitä kuitteja vaikka miten paljon. Ja mitä enemmän ne myöntää, sitä enemmän ne voi laskuttaa korkoa. Ja vaikka joskus joku haluakin sen kullan sitten, niin jokaista kuitteja kullasta, minkä ne on lainanneet, niin jokaista sellaista vastaan on olemassa joku ihminen, joka on velkaa sille kultasepälle sen määrän kultaa korkoineen. Et sanotaan vaikka, että sulla on kultaseppä, jolla on 1 pala kultaa. Se voi lainata sen yhden ja saman palan kultaa 100 ihmiselle. Jokaiselle kirjoittaa paperin, että sulla on pala kultaa. Ja jos joku päivä kultasepän pitää jollekin saada annettua 100 palaa kultaa, niin sillä on 100 velallista, jotka on jokainen sille velkaa palan kultaa. Se saa laillisesti ottaa haltuunsa niiden omaisuuden ja myydä sen pois. Se voi viedä niitä ihan kaiken, jotta se vaan saa sen kullan, jota se ei koskaan niille lainannut. Se vaan lainasi paperin kullasta. Nykyinen rahajärjestelmä se keksittiin 1500-luvulla. Sen keksi pieni määrä kultaseppiä ja se oli aika petollinen keksintö, minkä ne keksi. Mutta vaikka siitä on kaikki poistettu, siitä on poistettu se kulta, sinne on tullut keskuspankit. Se on tavallaan laitettu kokonaan uusiksi järjestelmä, mutta se periaate, millä rahaa luodaan velan kautta, se on ihan yhä sama kuin oli silloin 500 vuotta sitten, kun se alun perin keksittiin. Mistä raha sitten tulee? Luoko sen valtio vai kenties keskuspankit? Conventional money is not created by the government, as many people believe, and is not even created by the central banks. Although they do part of it. But it is actually created by the banking system. Money is created through a process of bank loans. People, companies, governments going to the banking system and borrowing money. So every dollar
every national currency you've ever seen is someone's debt. Rahahan luodaan pankeissa. Raha syntyy aina silloin, kun ihmiset ottaa lisää lainaa pankista. Oli sitten yritykset kyseessä, yksilöt tai valtiot. Ja tällä tavalla kaikki raha maailmaan syntyy. Pankki kirjoittaa sen summan sen lainaottajan tilille. Ja siinä vaiheessa, kun lainaottaja käyttää tämän ja se talletetaan uudestaan pankkiin, niin silloin rahan määrä maailmassa on kasvanut. Silloin siinä pankkijärjestelmän sisällä on enemmän talletuksia kuin oli ennen sen lainan myöntämistä. Joten raha syntyy lainoista ja pankkilainat syntyy tyhjästä. Myöntäessään asuntolainan tavallinen liikepankki, kuten Nordea, luo rahaa tyhjästä. Pankki pystyy tähän luoton laajennukseksi kutsutun prosessin avulla. Myöntäessään lainan pankilla täytyy olla varannoissaan tietyn verran keskuspankilta lainattua keskuspankkirahaa. Varantovaatimukset ovat kuitenkin niin pieniä, että 1 000 eurosta keskuspankkirahaa voi liikepankki luoda 10 000 euroja uutta rahaa. Näin ollen suurin osa myönnetyistä lainoista on tyhjästä luotua täysin uutta rahaa. Raha on siis velkaa. Uutta rahaa syntyy järjestelmään ainoastaan velasta ja jokainen euro tililläsi on jonkun toisen velkaa pankille. If everybody were to reimburse their debts, if that were possible, that everybody does reimburse their debts, there wouldn't be any money left. In fact, there's more debt than money available. And the reason is that interest is not created. When you go to a bank and borrow $100,000 to buy a house, they will check whether you are a good credit, and then they will decide to create the money, entering it electronically in your account, and say you have to bring back $200,000 in the next 20 years. The $100,000 of the first loan is created. The second one, the interest rate, is not created. So they send you in the world, compete with everybody else to bring in the second $100,000. That's how the money is kept scarce. It is through the competition between the different players for interest that is not created. So there's always less money than is necessary. Okay? And it's done systemically.